Millaista on mun työ? No, eli mä oon töissä jämsä avituksella, avitus. Ja mun työ on monipuolista, mä oon välillä talo ulkopuolella, mä oon semmoisessa työryhmässä. On erilaisia työryhmiä avituksella, mä oon sen nimessä ryhmätila kolmonen. Siellä se on vanha puoli ja uusi puoli, semmonen en mä se kuvana, mitä mä tarkoitin sillä uusi puoli ja vanha puoli, mutta kuitenkin tota, mä sillä vanhalla puolella töissä. Ja tota, mun työryhmä on vähän, me ollaan vähän, meillä on vähän kaikenlaista hommaa. Ö, tota, ja tota, me tehdään vähän erilaisia asioita, hommia. Me aina tehdään kaikkea erilaista, tota, mutta oikein hyviä juttuja me tehdään. Ja tota, Talon ulkopuolella välillä ollaan. Tota, mä en oikein osaa sanoa, mitä mä niin teen työkseni siellä. Kato kun se on vähän, voisin sanoa, että kaikenlaista on mun työ. Ja tota ihan mukava työpaikka se on. Ja tota vaikka kukaan teistä on pyytänyt tätä videota, mitä mä teen työkseni, mä haluan kuitenkin kertoa teille. Ja tota tykkään avituksesta. Mun mielestä se on tosi kiva työpaikka. Ja tota tehdään tiedät, että varmaan missä avitus on, sehän on täällä Jämsässä. Tota, se on aika lähellä mun kotia, mutta en asu ihan sen avituksen vieressä kuitenkaan. Mutta mukava työpaikka, mukavia ihmisiä ja sillä lailla.